Rento. Joo. Hyvä askel. No niin, sitten lähdetään kyykkäämään hartialiikkeen eli vipunoston kerran, eli rauhassa alas ja rauhassa ylös. Eli vahvistetaan jalkojen lihaksia samalla ja hartioita, käsivarsia, koska niitä me tarvitaan myöskin tuossa tiukassa Finlandia maratonissa. Sitten matka jatkuu seuraavaan liikkeeseen. Jätetään toinen puntti pois. Ja nyt voi sen jalan päästä sinne taakse aika jopa ilmaan, jos haluaa vähän tasapainotella ja käyttää keskivartalosta syviä lihaksia tasapainohallintaan. Eli kulmasoutu. Samalla saadaan selälle kiertoa, samalla sinne lavoille tukea, jotta meidän juoksuasento pysyy hyvänä aina siellä tiukoissakin loppumetreissä. Kädet on tässä nyt lantion leveydellä ja hartiat oikein hyvin siellä takana ja alhaalla, ja sitten lähdetään viemään takapuolta alas ja tuodaan ylös. Eli käden takaosissa ojentajissa tämä kyseinen liike ja taas sitä käsien voimaa, jotta juoksussa jaksetaan ylläpitää sitten hyvää rytmitystä myös käsistä. Eli sormet korvien taakse ja sitten lähdetään uloshengityksellä nostamaan ylävartalo ylös ja jarrutuksella alas. Mutta ei kuitenkaan niin, että pää pääsisi laskemaan enää lattiaa. Rauhallinen tempo, niin että kerkeet tekemään vatsoilla oikein tehokkaan rutistuksen ylös ja alas. Sitten me otetaan vinot vatsalihakset seuraavaksi, eli ota yksi käsipaino mukaan. Sitten lähdetään kiertämään puolelta toiselle. Ja taas oikein semmonen hyvä ryhti sieltä selästä. Pitkä kaula, pitkä niska. Puntti voidaan laittaa pois. Nyt me ollaan tehty suorat vatsalihakset, vinot vatsalihakset ja sitten vielä syvät. Eli sieltä poikittaisesta vatsalihaksesta mennään tämmöiseen lankkuasentoon. Ja tässä semmoisen puolesta minuutista aina minuuttiin, kunhan selkä ei tipahda, se on se tärkein asia, että pysyy hyvä asento. Eli me ollaan täällä polvien päällä. Nyt jos on heikkopolvisia, niin voi kääntää tätä alustaa sitten polvien alle. Kädet voi olla tässä rinnan päällä tai sitten täällä korvien takana. Eli mennään alas, kierretään kaverille päin, kurkataan päänkera, palataan ja tullaan ylös. Eli alas ja oikein hyvä kierto. Nyt ajattelen niitä selkälihaksia, vatsalihaksia ja tullaan ylös.
Eli tässä saa nyt tehoja myöskin sillä, että lantio pysyy hyvin paikallaan, eli reiden takaosan venytys kyseessä. Eli taivutetaan vartaloa sinne jalan päälle ja nyt takamus pysyy kiinni seinässä. Saadaan hyvä ryhti pysymään yllä. Tuntuuko kaikilla takareidessä venytys? Joo. Joo. Jos ei ala tuntumaan, voi liivuttaa jalkaa vähän kauemmas. Ja tällaisen treenin jälkeen niin sanotaan sellaiset noin puolen minuutin kestoiset venytykset on aika hyvät. Eli silloin ei, kun me ollaan nyt juostu ja sitten me ollaan tehty tää lihaskuntotreeni, niin saadaan ne lihakset auki, mutta ei tarvii tehdä semmoisia pitkiä venytyksiä. Ne on sitten ihan semmoisen palautumispäivän venytyksiä. Ja vaihda sieltä toisinpäin. Eli nyt sitten pohkeen lihakset. Tässä on aika hyvä olla melkein kenkä jalassa, mutta liike lähtee just täältä alhaalta ja sen jälkeen lähdetään nostamaan lantiota ylös. Eli nyt siellä pohkeiden lihaksissa pitäisi tuntua venytys. Eli mahdollisimman ylös lantio, napa. Nyt taas otetaan oikea jalka ensin käsittelyyn, eli hyvä tuki. Ja sitten kun laskeudut alaspäin. Eli polvea sivulle auki. Samalla voi havainnoida nyt lonkkien liikkuvuutta, eli aukeako se polvi ihan suotuisasti sinne sivulle auki. Ja sitten lepo. Ravistus. Kyljen alueen lihakset voidaan tehdä kaikki, vaikka ensin tämä oikea kylki. Eli nyt kämmen sinne seinään ja sieltä lähdetään työntämään asentoa auki, eli sormet alaspäin. Ja voi kurkata sieltä kohti kattoa, eli pitkä kylki. Reiden etuosalihakset nyt voi vähän tulla seinästä irti, eli vielä tulee hyvä tasapaino. Kaverin kanssa voi tehdä, kyllä, mutta jos haluaa vielä tasapainoilla, niin hyvä ja laske. Sitten lonkan koukistajat, tämähän on hirveän oleelliset paikat tässä meidän elämässä muutenkin, mutta sitten vielä erityisesti tässä juoksuharjoitteessa. Ja kädet voi laittaa sinne hartioiden päälle ja kiertää vielä yli, eli sinne etumaisen jalan yli. Nyt venytys pitäisi tuntua täällä reiden ihan yläosassa, lonkan koukistajassa. Sitten meillä on pariliike. Ajattelin, että vähän saisi tähän tämmöistä sosiaalisuuttakin, eli yläselän lihakset vastakkaisista käsistä kiinni, vastakkaisista yhdellä kädellä vaan. Ja sieltä jalkoja voi tuoda lähemmäs toisiaan. Ja sitten ikään kuin nojaisit taaksepäin, eli yläselän pyöristys, just noin. Ja sitten lepo. Sama juttu pariliikkeenä rintalihakset, eli niin, että kaverilla on vastakkaiset jalat, tuodaan käsi tuonne sivulle ja käännytään poispäin. Ja tässä voi vähän tunnustella sitä, rintalihas on semmoinen viuhkamainen, niin sitä, että onko se parempi, että se käsi on vähän ylempänä vai sitä, että se on vähän alempana. Ja sitten lepo. No niin, tässä olisi nyt meidän liikepankki kokonaisuudessaan. Eli ryhtiä lisääviä venytyksiä niin jaloista kuin sitten ylläpitäviä täältä ylävartalostakin.